Seuraamaan miesten pronssiottelua. Tässä joukkueet ajattelevat viivalle Juha Hänninen, Jari Hentunen, Adrian Hornsby. Pronssiottelu on aika suurella ringillä. Paikalla on 12 pelaajaa. UFO on hyökännyt tuohon paikkaan. Katsotaan mikä on Turun maalipeli. Ja sinne pimeelle. Miten lähtee. Juha laittaa tumpille ja pitkä pululle ja siellä lepää. Tää on Mitu J. Todennäköisesti tämän kolmikon kesken tulee kiekko pyörimään. Ja siellä Tomi käy todella Motte, joka lataa pimeä sinne Antille, joka poimii kiekon korkealta. Siinä on pimeälle. Siellä Juha poimii kiekon suoraan. Eli tavoittelee kyllä lähtee sieltä mikä on valmis tossa, mutta nyt on pululla kiekko ja Apsi Aatulle. Aatu poimii. Nyt oli kyllä tumppi kiekossa. Tehkää joku röyhkeä liike jonnekin. Tumppi kiekossa. Pitkä modelle, joka ei ylty sinne. Oi. Se ottaa katkoja. Nyt Turku hakee jo 3 maalin johtoa. Se tulee suoraan Lepille ja kyllä Lepi hoitaa ton kyllä. Aika vaatimaton heittäjänä tässä ottelussa. Temme laittaa pimeelle ja Tumppi kattelee siinä rauhassa maaliviiva. Juha pisti skupan Moddelle, joka pysyy kentällä. Pelaa Temelle. Teme on hyvä maalin lähellä. Ja pistää sinne Henulle. Etukulmaa ja UFO. Ne on menossa markkeroimaan penkkipakkoa kyllä. Nyt on ohi Antti. Ja Antti Rämö ottaa dyykikatkon sieltä. Silloin henkilö on hyvä valinta puolustuskenttää. Ja nyt puolustuskenttä toimii nätisti. Kyllä. Janne täräyttää. Tumppi. Nyt siellä on rautainen puolustus. Ja rooli. Katsotaan mitä tulee. Juhalla kiekko. Tumppi lähtee ylös. Ja saman tien kylmä ratkaisu sinne. Pysyykö sisällä? Kyllä pysyy. Nyt näki. Ja nyt on aika hyvän näköinen tilanne. Lepi tulee sieltä. Oiko on aika näppäkkä, mutta sinnehän se jää. Ja siitä taitaa olla Lepin ekat pisteet tässä näin. Henu kiekossa. Modde laittaa väliheiton ja Tomi Saario juhli SM pronssia maalissa. Hyvä jätkä. Siihen päätty. Turku rypisteli tokalle puoliskolle, mutta ei riittänyt.